No niin, Jumalan rauhaa ja armoa teille kaikille minunkin puolesta. Ja kiitoksia Eskolle ja Ritva-Liisalle, että olemme saaneet tulla tänne teidän kotiinne. Ja kiitos, kun olen saanut valmistaa teille jotakin. No niin, ja kiitos Herralle ennen kaikkea, että on tänä päivänä koteja, jossa voidaan kokoontua. Ja on meillä vapaus vielä tässä maassa kokoontua. Mä jaan sen nyt, mitä Herra minun sydämelle tänä aamuna laski, niin kuin tuossa olin rukouksessa Herran edessä ja kyselin, että mistähän sitä tänä päivänä sitten tälle seurakunnan osalle saisi puhua. Ja oli se kuitenkin sellainen asia, että jonkun aikaa siinä sai sen asian kanssa kipuilla ja ajatella, että tuleekohan se nyt se sana tässä vai niin joutuuko sitä vielä odottelemaan mahdollisesti siihen asti, kunnes suun avaa. Kun niinkin on monta kertaa käynyt, että sitten vasta sitä annetaan. Ja voihan olla, että se sana tässä muokkautuu ja matkalla tässä uudistuu ja saa sitten puhuakin aivan toisenlaista, mitä ajattelikin. Eihän tuota tiedä. Mutta oli tavallaan hetki siinä, kun sitä sanomaa koin, että Herra alkoi puhumaan sydämelle, että se puhutteli kyllä itseäni niin voimallisesti ja tunsin itseni sillä lailla hyvin alamittaiseksi tuomaan mitään tämänkaltaista sanaa kenellekään. Pyrin tänään puhumaan sen, mitä siitä itse ymmärrän ja mitä Herra haluaisi minun kautta puhua, rakas ystävä, sinulle. Koska ainakin sen tämä sana on jo tehnyt minun kohdallani tehtävänsä, että sain Herran edessä pyytää anteeksi ja nöyrtyä tehdä parannusta. Koska tämä asia ja asia kokonaisuudessaan on tietenkin meitä joka päivä lähellä. Mutta pidemmittä puheita alustuksia, niin mennään tähän Raamatun tekstiin, josta haluan aloittaa. Se on täältä Vanhan liiton puolelta Jeremian kirjasta, Jeremian kirjan toisesta luvusta. Ja luen nyt alussa heti tuosta aika pitkän palan tuota Jeremian kirjan toista lukua Jeesuksen nimessä. Se on otsikoitu täällä väliotsikoilla, jotka jälkeenpäin on lisätty näin, että Juudan uskottomuus. Eli Jeremian kirjan toinen luku, onko siellä teillä kaikilla esillä, jotka haluatte seurata, niin mennään sitä eteenpäin ensimmäistä jakeesta. Ja Jumalan sana sanoo näin, ja minulle tuli tämä Herran sana. Mene ja julista Jerusalemin kuullen ja sano, näin sanoo Herra. Minä muistan sinun nuoruutesi armauden, morsiusaikasi rakkauden, kuinka sinä seurasit minua erämaassa, maassa, jossa ei kylvöä tehdä. Herralle pyhitetty oli Israel, hänen satonsa esikoinen, kaikki, jotka sitä söivät, joutuivat syyn alaisiksi. Onnettomuus kohtasi heitä, sanoo Herra. Kuulkaa Herran sana, Jaakobin heimo, ja kaikki Israelin heimon sukukunnat. Näin sanoo Herra, mitä vääryyttä teidän isänne minusta löysivät, koska he erkanivat kauas minusta ja lähtivät seuraamaan turhia jumalia. Ja turhan päiväisiksi tulivat. He eivät kysyneet, missä on Herra, joka toi meidät pois Egyptin maasta, joka johdatti meitä erämaassa, arojen ja kuilujen maassa, kuivuuden ja synkeyden maassa, maassa, jossa ei kukaan kulje eikä yksikään ihminen asu. Minä toin teidät hedelmätarhojen maahan syömään sen hedelmää ja hyvyyttä, mutta sinne tultuanne te saastutitte minun maani ja teitte minun perintöosani kauhistukseksi. Papit eivät kysyneet, missä on Herra. Lainkäyttäjät eivät minua tunteneet, ja paimenet luopuivat minusta. Profeetat ennustivat Baalin nimessä, ja seurasivat niitä, joista ei apua ole. Sen tähden minä vielä käyn oikeutta teidän kanssanne, sanoo Herra, ja teidän lastenne lasten kanssa minä käyn oikeutta. Menkää kittiläisten saarille katsomaan, ja lähettäkää Keedariin panemaan tarkoin merkille, ja katsomaan, onko sen kaltaista tapahtunut? Onko mikään pakana kansa vaihtanut jumalia, vaikka ne eivät olekaan jumalia,
Mutta minun kansani on vaihtanut kunniansa siihen, josta ei apua ole. Hämmästykää tästä te taivaat, kauhistukaa, peräti tyrmistykää, sanoo Herra. Sillä minun kansani on tehnyt kaksinkertaisen synnin. Minut, elävän veden lähteen, he ovat hyljänneet ja ovat hakanneet itselleen vesisäiliöitä, särkyviä säiliöitä, jotka eivät vettä pidä. Onko Israel ostettu orja tai kotona syntynyt? Minkä tähden hän on joutunut saaliiksi? Häntä vastaan kiljuivat nuoret leijonat, antoivat äänensä kuulua. Ne tekivät hänen maansa autioksi, hänen kaupunkinsa hävitettiin asujattomiksi. Myöskin noofilaiset ja tahpanheelaiset pitivät sinun päälakeasi laitumenansa. Eikö tee tätä sinulle se, että sinä hylkäät Herran, sinun Jumalasi, silloin kun hän tahtoo sinua tiellä kuljettaa? Ja nyt, mitä menemistä sinulla on Egyptiin, juomaan Siihorin vettä, ja mitä menemistä sinulla on Assuriin, juomaan Eufrat-virran vettä. Sinun pahuutesi tuottaa sinulle kurituksen, ja luopumuksesi saattaa sinut rangaistukseen. Niin tiedä ja näe, kuinka onnetonta ja katkeraa se on, että sinä hylkäät Herran, sinun Jumalasi, etkä minua pelkää, sanoo Herra Sebaot. Sillä jo ammoisista ajoista sinä olet särkenyt ikeesi, katkaissut siteesi ja sanonut, en tahdo palvella. Sillä kaikilla korkeilla kukkuloilla ja kaikkien viheriäin puitten alla sinä porttona viruit. Minä olin istuttanut sinut jaloksi viiniköynnökseksi, puhtaimmasta siemenestä, kuinka olet muuttunut minulle vieraan viinipuun villiköynnökseksi. Tähän 21 jakeeseen pysähdyn. Tämä on hyvin vakava sana, minkä Herra Jeremian kautta julisti Juudalle. Ja se, mikä tässä minulle nousi tänä aamuna ja mitä minä haluaisin puhua sinulle, ystävä hyvä, on se, että niin helposti meidän vaelluksemme Herran omana, kun hän sanoo meitäkin hänen omaisuuskansaksensa tänä päivänä, kun me olemme saaneet tulla oksastetuksi tuohon jalon öljypuuhun yhdessä Israelin kanssa. Hän kutsuu meitä samalla tavalla omaisuuskansaksensa, meitä pakana kristittyjä, niin kuin omiansa. Niin tänäkin päivänä me voimme tämänkin sanan kautta ottaa sitä vastaan, mitä Herra on puhunut omalle kansallensa Juudalle tuona aikana. Kun me lähdemme hänen kansanansa vaeltamaan uudesti syntyneinä, me saamme kokea sen valtavan ihanan rakkauden, sen valtavan rakastumisen sinä päivänä, kun sinä ja minäkin saimme tulla Jeesuksen omiksi. Muistathan vielä sen ihan uuden ajan, kun Herra kutsui sieltä pimeyden laaksoista, kuoleman laaksoista meidät tälle elämän tielle. Ja näin muistelee Herra Juudankin osalta, kun hän sanoo, minä muistan sinun nuoruutesi armauden tässä toisessa jakeessa. Morsius aikasi rakkauden. Kuinka sinä seurasit minua erämaassa, maassa, jossa ei kylvöä tehdä. Herralle pyhitetty oli Israel. Kun me saimme tulla ja astua tälle ihanalle tielle, me kuljimme ja seurasimme lähellä meidän ylkäämme, lähellä meidän veriylkäämme sydäntä. Me halusimme kuulla, mitä hän meille puhuu, mitä hän haluaa meille kertoa, mitä hän haluaa meille opettaa. Me olimme kuin morsiusajan rakkauslaulu. Me seurasimme häntä missä tahansa erämaassa hän meitä kuljettikaan. Me olimme samalla tavalla Herralle pyhitettyjä, Herralle erotettuja, niin kuin oli Israel vaelluksensa alkuaikana. Mutta niin monta kertaa käy meille samalla tavalla, kuin on opetukseksi annettukin nämä kertomukset Israelin kansan vaelluksesta, että jotain tulee matkan varrella, jotain sellaista tulee,
joka alkaa viemään meitä pois meidän Herramme Jeesuksen läheltä, hänen läsnäolostansa, pois siitä ensirakkaudesta. Joku asia tulee meidän ja Herramme väliin, niin kuin siinä rakkaussuhteessa, johon sinä kenties olet saanut jonain päivänä astua tässä luonnollisessa elämässä, jos sinulla on puoliso, vaimo tai mies, niin olet samalla tavalla saanut astua tähän rakkaussuhteeseen alkuvaiheessa elämäsi kenties tai ehkä myöhemmällä iälläsi. Silloin kun sinä olit rakastunut voimakkaasti, niin silloin sinun rakkautesi oli niin palavaa, oli niin sellaista ihmeellistä, tulista ja leiskuvaa, jos näin voidaan sanoa. Ja silloin sinun silmissäsi oli ainoastaan ja vain tuo sinun rakkaimpasi koko ajan. Sinä ajattelit häntä, sinun sydämesi paloi, että halusit tehdä kaikkia hyvää miellyttääksesi häntä, auttaa häntä, rakastaa ja uhrata itsesi. Samalla tavalla meille jokaiselle kävi, kun me tulimme uskoon. Me saimme olla täynnä rakkautta meidän Herramme Jeesukseen. Mutta samalla tavalla kuin avioliitossa tai tässä meidän uskovan liitossa, meidän veriylkämme kanssa, käy monta kertaa niin kuin Israelille, että me alamme erkanemaan meidän rakkaasta, meidän puolisostamme tai meidän ylkästämme. Näin Herra sanoo viidennessä jakeessa kysyen, mitä vääryyttä teidän isänne minusta löysivät, koska he erkanivat kauas minusta. Kun me lähdemme pois tästä rakkaussuhteesta, kun me lähdemme pois siitä intiimistä yhteydestä, mikä rakkaiden välillä on ja tulee olla jatkuvasti, me erkanemme silloin tavalla tai toisella. Meistä tulee etäisiä, meistä alkaa tulemaan ihmisiä, jotka emme enää elä sydämestämme sille meille rakkaammelle ihmiselle tai meidän veriyljällemme. Siinä tilanteessa meidän sydämemme alkaa kylmenemään. Jumala on tarkoittanut alusta alkaen, että meissä olisi aina tuo sama rakkaus, millä Jumala rakasti meitä alussakin, että se rakkaus pysyisi meissä, että se rakkaus saisi vain vahvistua, se saisi vain kasvaa, se saisi vain tulla voimakkaammaksi. Mutta niin monta kertaa meissä itsessämme on se suurin vihollinen. Ei meidän tarvitse ehkä sitä etsiä tuosta vihollisestakaan aina syyttäen, että vihollinen meitä tekee kylmäksi tai sitoo meitä tai tuo meitä johonkin sellaiseen riitaisuuteen tai muuhun. Kyllä se oman osansa tekee, mutta monta kertaa me ei tarvitse katsoa muuta kuin puseron alle. Katsoa, miksi minun rakkauteni on kylmentynyt. Miksi minun puolisoni tai rakkaampani ei enää tunnu samalta, ei enää tunnu se sama rakkaus minun sydämessäni. Jos me tänäänkin antaisimme Herran tutkia sydäntämme, avoimesti avaisimme sydämemme, varmasti sinäkin, ystävä, saisit samalla tavalla polvistua, tuntea murtuneisuutta, tuntea häpeätä ja katumusta siitä, että se rakkaus on kylmennyt. Että se ei ole enää samalla tavalla ykkösasia sinun ja minun sydämessä. Se ei ole enää se ajava voima, mikä tulisi viedä meitä eteenpäin. Että kaiken, mitä me teemme elämässämme, kaikki, mikä vaikuttaa meidän elämässämme, on rakkaus meidän ylkäämme, on rakkaus meidän Herramme Jeesukseen. Kun me lähdemme erkanemaan
pois, niin kuin tässäkin kävi, niin se seuraava vaihe, mikä tulee siitä, on tässä toisen luvun viidennessä jakeessa sanottu hienosti. Näin sanoo Herra, mitä vääryyttä teidän isänne minusta löysivät, koska he erkanivat kauas minusta, ja lähtivät seuraamaan turhia jumalia, ja turhanpäiväisiksi tulivat. Nämä ovat ikään kuin kolme vaihetta elämässämme, kolme askelta siitä, mitä tapahtuu, kun meidän elämässämme tulee luopumus Herrasta, tulee luopumus hänen rakkaudestaan, tulee luopumus siitä läheisyydestä, missä Herra haluaa, että me olisimme. Ensin me erkanemme pois. Me emme enää jaksa olla Herran kanssa. Me emme enää jaksa olla rakkaimpamme kanssa jatkuvassa yhteydessä. Me lähdemme etsimään jotain täytettä meidän sydämeemme. Me haluamme jotain muuta meidän sydämeemme. Ja silloin me etsimme niitä turhia jumalia, joita me seuraamme elämässämme. Meidän sydämessämme, ystävät, on paljon epäjumalia. Helposti meidän sydämessämme on sellaisia epäjumalia, joista me emme edes tiedä mitään. Ja suurin epäjumala olemme me itse. Suurin epäjumala monta kertaa on se minä itse. Kun meidän rakkautemme kylmenee, että meidän se rakkauden kohde ei olekaan enää sen kaiken palvonnan, sen kaiken kiintymyksen, sen kaiken huomion kohteena, sen kaiken palvelualttiuden kohteena, että me olisimme valmiita tekemään mitä tahansa, että tämä rakkaimpamme saisi sen huomion, saisi sen arvostuksen, saisi sen kaiken rakkauden, mitä me voimme vain vuodattaa, niin silloin se kääntyy meihin itseemme päin. Me emme enää jaksa antaa sitä rakkautta puolisolle, läheisillemme. Me emme jaksa antaa sitä rakkautta samalla tavalla myöskään enää Herralle, kun meidän rakkautemme kylmenee, kun se tulee kääntymään meihin itseemme päin. Meistä tulee jälleen niitä itserakkaita. Meistä tulee jälleen niitä ihmisiä, joita me ennen olimme. Ja me alamme palvelemaan itseämme. Me ajamme omia etujamme, ajamme omia asioitamme ja ajattelemme, että jos me jotain teemme, mitä me siitä saamme? Me olemme sen kaltaisia, niin kuin tavalliset ihmiset, jotka elävät synnissä, jotka eivät edes tunne Jeesusta. He tekevät jotain, he uhraavat jotain vain sen tähden, että he saisivat itse siitä jotain. Mutta ei opetuslapsetkaan ollut kovin kaukana tästä, kun he siellä puhuivat Jeesuksen kanssa eräänä päivänä, kun Jeesus sanoi, että heillä ei kaikki ole valmiina luopumaan siitä, mitä heillä on. Niin he eivät voi olla hänen seuraajansa, hänen opetuslapsiansa. Ja sitten kun Pietari siellä sanoi, että mehän olemme luopuneet kaikesta, Herra. Mehän olemme luopuneet kaikesta, Herra. Tai lisää vielä siihen, mitä me siitä saamme. Niin nämä opetuslapsetkin olivat vielä hyvin lihallisia. Vielä oli hyvin vähän sitä hedelmää päässyt syntymään heidänkin elämässänsä. Koska he olivat vasta kerinneet ja ehtineet viettää Herran kanssa aikaa. Hyvin vähän, koska tämä tapahtuu meidänkin elämässämme pitkän vuosien ja vuosien työn kautta, mitä Herra haluaa tehdä meidän elämässämme. Kun se ensirakkaus se haihtuu, kun se ensirakkauden aika, se ihana aika, kun se haihtuu, sen jälkeen alkaa tämä koulutusvaihe, jossa meidän tulisi kaikesta huolimatta, mitä meidän elämässämme on, pysyä lähellä Jeesusta, pysyä lähellä hänen sydäntänsä, roikkua ja riippua kiinni hänessä. Oli sitten minkälaisia vaikeuksia tai vastoinkäymisiä meidän elämässämme tahansa, niiden tulisi aina vetää vain meitä lähemmäksi Jeesusta. Ja kun me pysymme lähellä Jeesusta, kun me saamme sydämemme täyttää Jeesuksella, meidän rakkaimmallamme, niin silloin hän pysyy meissä. Silloin hän jatkuvasti on lähellä meitä. Niin kuin hän siellä viinipuu vertauksessa myöskin toteaa sen. Minä olen totinen viinipuu, minun isäni on viinitarhuri, te olette oksat. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä.
Hän pyytää meitä pysymään hänessä. Sitä tarkoittaa se, että me voisimme myöskin kantaa hedelmää. Jos me emme pysy hänessä, me emme voi kantaa hedelmää. Me emme voi tuottaa hedelmää, sitä mitä Pyhä Henki tekee meissä. Sitä mitä Pyhä Henki haluaa voimallansa muuttaa meissä. Mutta tällä tavalla, kun me vaellamme ja me eikä valvo itseämme, me erkanemme Herrasta. Me lähdemme seuraamaan turhia jumalia. Ja sitten käy niin, että me tulemme turhan päiväisiksi, niin kuin tässä sanotaan kolmas kohta. Ja turhan päiväisiksi tulivat. Jossain kohden elämässämme alkaa, niin kuin avioliitossakin käy monta kertaa, meidän halumme etsiä taas jotain sellaista muuta tekemistä, jotain sellaista ajan kulua, millä me voisimme täyttää sydämemme, millä me voisimme täyttää sen sellaisen ajan, jota me pidämme vapaa-aikana tai jota me pidämme sellaisena ylimääräisenä aikana, jota me voisimme käyttää, mutta silloin me emme käytäkään sitä helposti Herran läsnäolon etsimiseen, Herran kanssa viettämiseen, ajan viettämiseen, vaan me etsimme itseämme varten. Ajan vietettä täytämme turhanpäiväisillä asioilla, turhuuksilla meidän aikamme. Me unohdamme silloin kysyä, niin kuin tässä kuudennessa jakeessa sanotaan, he eivät kysyneet, missä on Herra, joka toi meidät pois Egyptin maasta, joka johdatti meitä erämaassa, arojen ja kuilujen maassa, kuivuuden ja synkeyden maassa, maassa, jossa ei kukaan kulje eikä yksikään ihminen asu. Me unohdamme sen, että hän on tuonut meidät hedelmätarhojen maahan syömään sen hedelmää ja hyvyyttä. Me unohdamme kaiken sen hyvän, mitä Herra on meille antanut. Niin helposti me unohdamme, mistä me olemme saaneet pelastua. Niin helposti me unohdamme, kuinka paljon Jumala on auttanut meitä. Siksi meitä muistutetaankin, täällä unhoita sitä hyvää, mitä Herra on sinulle tehnyt. Kiitä Herraa minun sieluni siitä kaikesta. Siksi meitä muistutetaan tämän Jumalan sanan kautta. Me näin helposti, kun aika kuluu, rakkaat ystävät, voimme luopua Herrasta. Sinä voit luopua Herrasta niin huomaamatta, että sinä itsekään sitä edes ymmärrä. Sinä ajattelet, että en minä luovu Herrasta. Sinä ajattelet, että en minä ole luopio. Mutta kun me menemme kauas Herrasta, kun me jätämme päivittäisen seurustelun ja keskustelun Herran kanssa, kun me jätämme jokapäiväisen syömisen ja juomisen Herran seurassa, kun me emme enää jaksa rukoilla, kun me emme enää jaksa lukea Jumalan sanaa ja mietiskellä Jumalan sanaa ja mietiskellä, mitä Herra sinä puhut tämän sanan kautta oikeasti minulle. Kun me emme enää jaksa viettää aikaa päivässä Herran kanssa, niin me erkanemme hänestä. Me emme enää ole yhteydessä hänen kanssansa. Me emme enää pysy hänessä. Ja silloin kun me emme enää ole hänen kanssansa jatkuvasti yhtä, niin se tappaa meidän hengellisen kasvumme. Me emme enää kasva uskossamme. Meissä ei hedelmä pääse enää tulemaan esille, vaan meidän elämästämme tulee kuivaa kuin autiomaassa kulkemista. Yhtäkkiä me huomaamme. Me olemme muotojumalisia ihmisiä. Me harjoitamme uskontoa. Me käymme uskovien kokouksessa. Me luemme sanaa, kun me olemme oppineet, että tulee lukea. Me rukoilemme muodollisesti. Mutta missä on se rakkaus, missä on se tulen palavuus? Missä on se intohimo sinun elämässäsi, ystävä? Kun sinä menet aamulla ensimmäisenä Jumalan kasvojen eteen. Missä on se rakkaus ja kaipuu, että sinä etsit heti aamusta alkaen Jumalaa?
Hän on mielistynyt niihin, jotka häntä varhain etsivät. Jotka häntä varhain etsivät, hän antaa heidän löytää itsensä. Meidän tulisi olla sydämeltämme sellaisia palavia, sellaisia rakkaudella täytettyjä, että me jatkuvasti etsimme Jeesus sinua. Etsimme, missä sinä olet, etsimme, missä sinä puhut minulle, miten sinä tänään haluat minua auttaa, miten sinä haluat minua tänään johdattaa, että me säilyttäisimme tuon rakkaussuhteen. Että meissä näkyisi tuo rakkaus, ei vain sanoina, vaan myöskin tekoina. Että meissä näkyisi se rakkaus, kun me vaellamme. Että me olemme valmiita näkemään jokaisessa ihmisessä Kristuksen muodon. Että me olemme valmiita näkemään Jumalan kuvan ja kaltaisuuden jokaisessa ihmisessä. Että me emme kulje kuin papit, me emme kulje kuin leeviläiset ohitse, kun on ihminen, joka tarvitsee apua. Että meissä olisi tuo palava palvelualttius, joka tulee ainoastaan rakkauden kautta. Joka tulee ainoastaan sen kautta, että me olemme viipyneet, me olemme pysyneet ja me olemme etsineet Herraa. Meidän tulisi olla sydämeltä niin kuin korkeassa veisussa sanotaan täällä. Korkeassa veisussa on tällainen kohta 3. luvussa. 1-4 jakeissa meidän tulisi samalla tavalla omata tämmöinen palava kaipuu Herramme luokse. Nyt täällä sanotaan korkean veisun 3. luvussa 1-4 jakeissa, yöllä minä vuoteellani etsin häntä, jota minun sieluni rakastaa, minä etsin, mutta en löytänyt häntä. Minä nousen ja kiertelen kaupunkia, katuja ja toreja, etsin häntä, jota minun sieluni rakastaa. Minä etsin, mutta en löytänyt häntä. Kohtasivat minut vartijat, jotka kaupunkia kiertävät. Oletteko nähneet häntä, jota minun sieluni rakastaa? Tuskin olin kulkenut heidän ohitsensa, kun löysin hänet, jota minun sieluni rakastaa. Minä tartuin häneen, enkä hellittänyt hänestä. Ennen kuin olin saattanut hänet äitini taloon, kantajani kammioon. Onko sinulla, rakas ystävä, tällaista sydämelläsi tänä päivänä, kun sinä menet nukkumaan, kun sinä heräät yöllä? Onko sinulla tämänlainen kaipuu? Herra, olethan sinä tässä. Miksi minun sieluni kaipaa sinua? Miksi minun sieluni etsii sinua? Missä sinä olet? Oletko sinä mennyt pois? Enkä tunne enää, että pyhä henki jatkuvasti on läsnä kirkastamassa Kristusta. Herätkö sinä kenties aamulla täysin tyytyväisenä? Aloitat oman arkisen aherruksen, arkisen päivän vieton, omat ohjelmasi. Etsimättä Herraa. Tämä ihminen tässä, jossa kuvataan morsianta, hän etsii vuoteella öisin ylkäänsä. Jos ei hän löydä, hän nousee ylös ja lähtee etsimään kaupungista, kaduilta. Hän etsii niin kauan, että hän löytää. Rakkaat ystävät, Jumala on salattu Jumala. Hän ilmoittaa meille itsensä, kun me häntä etsimme. Jumala on salattu Jumala, ja hän antaa meidän löytää itsensä, kun me häntä etsimme. Siksi hän on ilmoittanut meille, etsikää, niin te löydätte. Etsikää, niin te löydätte. Ei meidän saa pitää liian itsestään selvänä tätä meidän suhdettamme Herramme kanssa. Niin kuin ei meidän saa avioliitossakaan pitää itsestään selvänä sitä rakkaussuhdetta, mikä meillä on, koska se kylmenee. Jos me todella rakastamme, niin toinen osapuoli haluaa kuulla siitä. Toinen osapuoli haluaa tuntea sen. Toinen osapuoli haluaa tietää sen.
Hän haluaa tietää. Eikä se vain riitä, että niin kuin pohjalaiset miehet sanoo, vuosikymmenien perästä kenties, kun vaimo kysyy, miksi et sinä koskaan sano, että sinä rakastat minua. Kun me sanomme, me pohjalaiset miehet kuulemma, minä olen kerran sen sanonut ja se riittää. Alttarilla kun sanoi, tahdon, niin se riittää. Meidän rakkaimpamme haluaa kuulla. Haluaa kuulla, että me rakastamme häntä. Haluaa kuulla meidän ylkämme, että meidän sydämemme etsii häntä, palaa hänelle. Onko sinun sydämesi kylmentynyt Herralle? Onko tietämättäsi käynyt niin, että sinun ja Herran suhde ei enää ole palava? Askarteletko sinä kenties kaikkien turhanpäiväisten asioiden kanssa elämäsi? Täyttääkö turhuus sinun elämäsi? Herra halusi sanoa Juudankin kansalle, niin kuin hän siellä sanoo monella eri lailla, palatkaa takaisin te luopuneet lapset, niin minä parannan teidän luopumuksenne. Niin kuin tuo Juudan kansa, niin kuin Israel myös. He luopuivat Herrasta. He halusivat rakentaa sellaisia jumalia. He halusivat pystyttää sellaisia alttareita, jotka miellyttivät heitä. Sellaisia, joita he saivat palvoa niin kuin he halusivat palvoa. He halusivat muodostaa sellaisen uskonnollisen kulttuurin, tapakulttuurin, mitenkä he itse tykkäsivät sydämessänsä. Ja niin vaarallista se on, rakkaat ystävät, meillekin tänä aikana. Onko todella niin, rakas ystävä, että se Jumala tai hän, Herramme Jeesus Kristus, on tuo Raamatun ilmoittama Herra, jota sinä palvot, jota sinä kumarrat, jota sinä rakastat, vai onko hän sellainen, minkä sinä olet sydämessäsi keksinyt? Me helposti teemme omia jumalia. Me helposti teemme oman kaltaisia mielikuvia siitä, kuka Herra on. Ja palvelemme häntä niin kuin me sydämessämme haluamme. Lääke tähän on parannuksen tekeminen. Lääke on siihen myös samalla tavalla kuin kaikkeen muuhunkin syntiin, tehdä parannusta. Mutta että sinä tai minä voisimme tehdä parannusta tällaisesta asiasta, ensimmäinen asia täytyy olla, että me avaamme sydämemme, että Jumala voi tutkia, onko minun sydämessäni epäjumalan palvelus. Onko minun sydämessäni rakkaus todelliseen Herraani, vapahtajani, pelastajani, syntieni anteeksi antajaan kylmennyt, ja onko sen täyttänyt joku toinen Herra. Antaa sydämemme avoimena Herralle. Tutki Herra, mitä minun sydämessäni on, koska minä en näe sinne. Minä en tunne, minua sydämeni voi pettää, mutta Herra, sinä tunnet, mitä minussa on. Niin kuin ilmestyskirjassa siellä Efeson seurakunnalle Herra kirjoitti, kehoitti siellä Efeson seurakunnalle toisessa luvussa ilmestyskirjaa. Neljännessä ja viidennessä jakeessa. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus, ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampunjalkasi pois paikaltaan, elle tee parannusta. Tämä oli lääke myös seurakunnalle, niin kuin se on tänä päivänäkin, kun me joudumme pois ensirakkaudesta,
kun me erkanemme pikkuhiljalleen tuosta rakkaussuhteesta meidän ylkämme kanssa, kun me lähdemme etsimään turhia jumalia, jotka täyttäisivät meidän sydämemme kaipuun, kun me lopulta alamme tulemaan turhan päiväisiksi. Täytämme elämän kaikella jaarituksilla, kaikilla taruilla, kaikilla kenties tutkimisilla, joilla ei ole mitään hyötyä, sukuluetteloihin kenties uppoudumme, tai mihinkä tahansa, jotka edistävät turhaa mietiskelyä, niin kuin Paavali varoitti Timoteusta. Tärkeintä on, ystävät, se, että meillä säilyy tuo rakkaussuhde, että se olisi jatkuvassa tulessa ja palaisi meillä, että me voisimme ilmentää sitä rakkauttamme eteenpäin. Jos meillä ei ole rakkaus Jumalaan kunnossa, niin me emme pysty rakastamaan lähimmäisiämme. Me emme kykene itsessämme rakastamaan niitä, jotka ovat vaikeita henkilöitä. Me emme pysty omassa itsessämme tuottamaan sen kaltaista rakkautta, joka pystyy rakastamaan niitäkin ihmisiä, jotka meitä vainoavat, jotka meitä kiusaavat tai jotka tekevät meille pahaa. Siihen me tarvitsemme Jumalan rakkautta. Ja jos me emme ole jatkuvasti vastaanottamassa sitä rakkautta, jos emme ole jatkuvasti etsimässä sitä rakkautta, niin kuinka me voimme olla täynnä sitä rakkautta? Tänäkin päivänä seurakunnalle Herra sanoo, että me olemme hyljännyt ensimmäisen rakkauden. Silloin meidän täytyy palata takaisin niihin ensimmäisiin tekoihin. Kun sinä ja minä olimme siinä vaelluksemme alkuvaiheessa, rakkaudesta täynnä, me rakastimme lähimmäisiämme. En minä sinusta tiedä, mutta minä tiedän itsestäni, että Jumala täytti minut niin valtavalla rakkaudellansa, että se oli aivan jotain käsittämätöntä. Ei silloin ollut mitään väliä, mikä oli vastapuoli, kuka siellä oli, minkä näköinen maalainen tai minkä oloinen. Kaikki oli yhtä rakkaita. Se oli vilpitöntä. Sellaista rakkautta, joka ei arvostellut, joka ei tuominnut, joka ei etsinyt paremmuutta toinen toisinsa tai etsinyt omaa etuansa. Ei ajatellut, että mitä minä tästä nyt saan. Vaan se rakkaus muutti minun sydämeni, että se teki myöskin palvelualttiuden. Halusi tulla ja kysyä aina, että mitä sinulla on, mitä minä voisin tehdä. Onko sinulla jotain sellaista, miten minä voisin auttaa? Näki lähimmäisen tarpeet, näki heidän avun tarpeet ja auttoi, antoi omastansa, vaikka ei mitään ollut. Halusi tuottaa iloa, halusi tuottaa jotain apua, hyvyyttä antaen toisille sellaista, mitä itsellä ei ollut edes. Ja tällä tavalla nämä ihmiset joutuivat puhutteluun. Tällä tavalla nämä ihmiset joutuvat tänäkin päivänä puhuteltavaksi, kuka voi tällä lailla toimia, mikä tätä ihmistä ajaa, eihän tämä ole normaalia, että hän tällä tavalla osoittaa huolenpitoansa, rakkauttansa ja murehtii hänen asioistansa. Mitä hän antaa jatkuvasti minulle apuansa, eikä koskaan pyydä mitään takaisin, eikä koskaan halua ilmaista omia tarpeitansa. Se puhuttelee tänä päivänä, ystävät, niin voimallisesti tässäkin maassa sen kaltainen Jumalan rakkaus, että nämä ihmiset kääntyvät Jeesuksen luokse. Ei se ole Raamatulla päähän hakkaamista ja osoittamista, että te olette syntisiä, olette matkalla kadotukseen. Ei se ole osoittamista, että tässä sinä teet syntiä ja tässä ja tässä. Ei, Jeesuskaan ei tuominut näitä ihmisiä. Vaan hän totisesti rakasti syntisiä ihmisiä, niin kuin hän rakasti meitäkin ja rakastaa tänä päivänäkin. Olisitko sinä, ystävä, kääntynyt Jeesuksen puoleen, jos sinua olisi jatkuvasti tuomittu? Olisitko sinä tullut Jeesuksen luokse,
jos jokainen olisi sormellansa vain osoittanut, kuinka syntinen sinä olet. Jumalan rakkaus, Jumalan hyvyys vetää parannukseen. Kun me pystymme osoittamaan Jumalan rakkautta lähimmäisillemme, se murtaa kovankin jää. Se murtaa kovankin vastustuksen. Se murtaa kovimmankin luonteen. Jos me emme ole viipyneet, ystävät, Jeesuksen jalkojen juuressa, niin kuin Maria, vaan olemme niin kuin Martta touhuillen kaiken aikaa. Luulen palvelen sillä tavalla Herraa, mutta ne kaikki ovat vain muoton menoja kenties. Mutta jos me viivymme Jeesuksen jalkojen juuressa, jos me pysymme siinä, niin tuo rakkaus saa täyttää meidän sydämet niin, että kun me vain kuljemme ystävien keskellä, niin rakkaus kulkee meidän mukana. Me keskustelemme normaalia asioita, ja Jumalan rakkaus on täyttänyt meidän sydämet niin, että ihmiset yhtäkkiä alkavat murtumaan. He itkevät yhtäkkiä kahvipöydässä. He itkevät yhtäkkiä, kun me olemme tuolla työpaikoilla tai me olemme jossain keskusteluissa. Ihmettele, mikä sinussa on. Mitä tuo on, tuo valtava rakkaus ja lämpö, jota hän kokee, kun sinä vain puhut? Minä olen niin syntinen ihminen. Miksi minä tunnen itseni niin syntiseksi ja saastaiseksi, hän kysyy. Sen tähden, koska Jumalan rakkaus on pystynyt murtamaan sinut ensin. Jumalan rakkaus on saanut täyttää ensin sinut. Hän etsii meitä, että me lähtisimme etsimään häntä. Että hän jälleen voisi antaa meidän löytää hänet. Rakkaus murtaa, ystävät. Rakkaus murtaa ja voittaa. Niin valtava on Jumalan rakkaus, että Hilja Aaltonen kertoi erässä saarnassansa, että oli mies kylällä, jossa oli tämmöinen tapaus, että hän oli pelottava mies. Hän oli peljättävä mies, koska kaikki pelkäsivät, koska hän oli niin vihaa täynnä. Hän oli alkoholisti ja hän oli tällainen renttu, jos voidaan sanoa. Hän kulki siellä kylällä ja kaikki sulkivat ovensa. Ja näin päivänä tämä mies tuli erään uskovan sisaren kotiin. Eräs sisar, uskova sisar, sanoi siellä hänelle, anna minun laulaa sinulle. Tämä mies oli täynnä vihaa, kirosi ja kielsi mitään puhumasta Jeesuksesta tai laulamasta. Hän tuli täynnä vihaa. Koska hänen sydämensä oli täynnä katkeruutta, hänen sydämensä oli kova ja kylmä. Siellä oli talossa hänen tämän sisaren pieni tyttö. Ja tämä tyttö katsoi, kun tämä mies piilotteli toista kättänsä. Piti siellä puseron taskussa tai laittoi sitä takin helmaan tai laittoi sen niin, ettei se näkynyt, koska tuo käsi, se oli halvaantunut ja se oli pilalle mennyt. Tuo pieni tyttö, joka oli kenties vain 5-6 ikäinen, muista hänen nimeänsä. Mutta tuossa hän katseli tuota miestä, joka oli täynnä vihaa. Katseli sitä miestä, joka oli täynnä kiukkua ja huusi. Kirosi äitiään. Hän katsoi vain tuota miestä. Hän tuli sen miehen luokse. Ja sanoi miehelle, setä, otti kädestänsä liinan, setä, minä sidon tuon sinun ruman käteesi tänne, tämän liinan alle, että kukaan ei enää tarvitse nähdä sitä ja pilkata sinun kättäsi. Ja Jumalan rakkaus tuli tuossa yhteydessä tämän miehen sydämeen. Hän murtui. Pieni tyttö osoitti huolenpitoa. Tunsi kipeän kohdan tämän miehen sydämessä, mikä siellä oli aiheuttanut tämän katkeruuden. Mutta pieni tyttö osoitti huolenpitoansa.
Hän tuli peittämään sen, mitä vihollinen oli tuhonnut hänen elämässänsä. Hän tuli peittämään sitä rakkaudella. Ja tuon kovan miehen sydän se suli. Se murtui. Ja hän sanoi, laula sinä minulle. Laula sinä minulle, tyttö. En muista sitä laulua, minkä hän lauloi. Mutta hän lauloi. Jeesuksesta hän lauloi. Siinä hetkessä mies muuttui. Jumalan rakkaus oli tullut hänen sydämeensä. Ja siitä lähtien kenenkään ei tarvinnut kylällä peljätä enää. Kenenkään ei tarvinnut enää sulkea oviansa. Jumalan rakkaus oli muuttanut tämän ihmisen. Pienet lapset ovat lähellä Jeesusta. Niin meidänkin tulisi olla kuin pienet lapset. Olla lasten kaltaisia, koska niiden on Jumalan valtakunta. Tämä on suuri murhe minun sydämelläni. Tämä on suuri murhe sinun sydämelläsi, ystävä. Minä tiedän, kuinka sinäkin kaipaat. Kuinka sinäkin janoat sitä. Todellista läheisyyttä. Todellista rakkautta Herrasi kanssa. Että sinä ja minä voisimme kirkastaa Kristusta tässä pimeässä ajassa, olla valona ja suolana tämän maan keskellä. Tämä on se sana, jonka tänään koin sydämelleni puhua tälle joukolle. Ja Herra varmasti haluaa puhua meille eri tavalla tämän sanan kautta. Mutta hän kysyy tänä päivänä, haluammeko me vastaanottaa sen todellisen rakkauden vielä tänäkin päivänä. Hän näkee, rakas ystävä, minun sydämen. Hän näkee sinun sydämen. Me emme voi peittää mitään. Me emme voi piilottaa mitään. Jos sinä kaipaat päästä lähelle Jeesusta. Jos sinä kaipaat täyttyä sillä rakkaudella. Minun tulee vain etsiä. Nöyrtyä, tehdä parannusta ja etsiä häntä. Hän on luvannut antaa löytää itsensä. Ja hän on luvannut täyttää meidät rakkaudellansa. Stop.